Tämä on Growthcast, podcast-sarja tulevaisuudesta ja siitä, miten maailman suurimmat ongelmat ratkaistaan nyt. Mä oon Katri Kallio ja mun kanssa täällä on Lauri Reuter. Me kaikki tiedetään, isot ongelmat ratkee silloin, kun joku iso ongelma kohtaa teknologian, jolla se ratkaistaan, ja sitten liiketoiminnan, joka laittaa bensaa siihen tankkiin. Joten kaikkia kiinnostaa, mitä siinä keskellä on, missä ne kohtaa. Me tiedetään ja me kerrotaan se teille. Me jaetaan tämä teidän kanssa, koska tämä ei ole mikään salaisuus. Isot ongelmat ratkaistaan yhdessä ja siihen tarvitaan teitä kaikkia. Sua myös.